Katohan, mikä tuolla näkyy. Mikä tuo? Komea apparia, ihan kurkku. Ja 17-senttinen tiara. On iso. On jäätä. Ei ole minidisko yhtään liian iso. Morjesta ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tällä kertaa ollaan taas seikkailemassa täällä Ruotsissa ja viimeistä venepäivää vietellään. Mikä se on Oliverin fiilikset? Hyvät on fiilikset ja mikä sen parempi kuin lähteä koittamaan vielä iso ahventa. Se on juuri näin ja ei tiedä yhtään mitä päivä tuo tullessa, mutta lähdetään seikkailemaan. Katohan mikä tuolla näkyy. Mikä tuo? Näkö? Nää. Joku köllö. Onko hylje? Onko hylje? Harmaa tommonen, vähän paksurunkone. Onko täällä saimaannorppia kanssa? Ei varmaan, mutta kato, liikkuu. Niin. Kyllä se joku on. On jännä. On jännä. Onpa jossakin tutun näköinen venejä. Kovasti se meitä tarkkailemme sitä. Mitä sinä? Kyllä se reagoi niinku liikkeisiin. Sillä on vähän toi pilkkikäsi näköjään. Mikä tämä? Eumer Fishing. Miten menee? Oletteko paikallisia? Kato. Onko se Perämeren lordi? Perämeren lordi, mitä ihmettä? Nyt on kyllä ihan ällikällä löyty päähän. Mitä sä täällä teet? No, tässä on tarina. Tuossa huhtikuun puolessa välissä olin pilikillä ja meitä oli seurue tässä nuotiolla. Ja jostakin syystä, tietenkään ei tiedä vastausta, kun en ole nähnyt vielä pilikkikavereita, mutta siis tauko loppui ja hoksasin, että minä olen yksin saarella. Mulla oli pilikkivapaa ennen jäänyt. Tässä sitten niitä reikiä kolusi kevään jäitteen lähtöön asti. Ja tietenkin talaviha oli ankara, että löysin karhun pesän tuosta. Meni hiljaa samaan pessään. Ja sehän tuo tietenkin karhu nukkui sikkiä unta ja aina kävi siinä välillä vieressä itse nukkui ja sitten pilikin. Ja sitten kun jäät alkoi lähteä ja karhuunkin heräili, niin mä mietin, että miten häntä saa käy, että tuo, miten me pärjätään samalla saarella. Se tietenkin karhu, kun herää nälkäisenä ja ei mullakaan maha täynnä ollut. Niin se aluksi oli äkäinen ja mä heti otin niskasta kiinni sitä karhua. Ja puristin niin kovaa, että se sanoi mulle, että älä purista, että hänellä käy kipiä. Ihan niin kuin oikeasti, sillä kävi niin kipiä. Ja sitten oltiin sovussa loppuaika. Ja mä katson, tällä kalasi, eihän tosiaankaan ollut poroja, mitä karhu syö, niin mä tällä kalasi rannalta heittelemällä. Ainut ikivapa, mikä oli, ja saatiin molemmille sen verran kallaa. Ja sitten mikä sattui vielä hyviä, niin oli hyviä sientä ja mustikkaa tuossa saaressa. Niin ollaan pärjätty tähän asti. Tuo, haluatko sä edes sinne vai lähdetkö sä meidän kanssa? Miltähän se tuntuisi tuo tuollaisella pitemmällä vavalla pitkään tuon talven jälkeen heittää tätä? Aika sitten tietämään, mitä se karhusta tuntuu. Ei sekään koko ajan riehu, se syö välillä puolukoita. Me ollaan tuossa tänään vähän mietitty, että pitääkö se paikkansa, että isommalla jikillä saa pelkästään isompia kaloja? No lähdetään selvittämään sitä, mutta tuo sanotaan näin, että ei se pelkästään sillä tavalla, että kyllä talven mittaankin hoksas, niin kyllä se pienenkin jiksi yli kilonen otti. Kyllä. Elikkä tämän päivän teemana meillä on lähteä kokeilemaan vähän kokkoa, ukkoa ja louheja näissä isommissa koissa. Elikkä sanotaan, että 9 sentistä lähtee jikit ylöspäin ja vähän kokeillaan, että miten niillä tulee ahventaa ja katsotaan, saadaanko mitään. Ei kai siinä muuta kuin lähdetään työstä ja katsotaan, mitä päivä tuo tullessaan. Kyllä. No niin. Sieltä päivä auki. Kyllä. Sinisen suvas vähän 9-senttinen kokkoni. Ei ole huono. Mutta ei ole kauhean hyvä tuntuma tällä kelillä, että siinä on koko ajan pussilat. Se on vähän, että tuulee sen verran, että vaatto päättä tuolla. Kyllä. Mutta ihan hyvä aloituskala, että tuo. Nyt on hyvä lähteä eteenpäin. Kyllä. Vähän erilainen kuin pilikkirajassa pitkän tavoin jälkeen, jotta näköjään onnistuu. Tupla tälle. No niin. Jensinkään tupla tälle. Oi, oi. Oi. Nätti ahventi. Nätti jappora. Oliko eka heitot? Oli. Ekat heitot. Katoja, on kokko kelevan. On si. On syvällä. Komia tappara. Tuommoista niin kuin sanotaan, että keskikoko ja siitä vähän pienempää, niin ihan isokki jikit niin toimii. Et välillä se haluaa isompaa, vaan yksinkertaisesti se kala ja ei se aina sitä kokoa katki. Siinä on hyvä, että vaihtii paikkaa molemmilla ekat heitot ja kalat. Katsotaan siellä sen. Joo. Nyt on tosiaan tämmöinen vähän tuulensuojainen rantapoukama tässä, niin tässä on, tai tämmöinen saare,
saaren tausta, niin tässä on aika mukava myös olla vähän hurjammalla kelillä. Jaskallekin ampaa. Paljon pitää olla kalaa. Ui. Kala. Omi on kokonaan se. Oo, köllyt. Taisi olla orti vileroita vaan. Kato, kyllä se 9-senttinen ukko vaan toimii. Kyllä. On komi. Toimii, niin se on semmoinen 3-5. Sieltä tuli komia appore. En tiedä, mulla oli parempi kiinni ja se irtos, mutta huomaako, että ne liikkuu parvessa, niin siellä perässä tulee muita. Joo, oh, ja tuossa luki sun nimi kylässä. Niin, niin tuossa luki vissiin mun nimi kylässä. Sano katsoa, että ja laittakaa funkkuun. Kokko toimii. Jumppuun kalaa odottelee. Mitä tuolla löllyy? Siellä tuli totta tommonen isompi kala suusta. Tai tommonen... Oh. Legendaarinen valaakonen louhi punaisella pyrssellä, niin laitatko nyt se säre? Nyt lähtee niinku laittaa iso jiki. 17 senttinen modattu tommonen läpi. On hyvä kala. Komia. Oi, oi. Komia apparia ihan kurkku. Ja 17 senttinen tiara. Ehkä 15 senttiä vaan, mä otin vähän päästä pois ja se vähän pyöristi tota niin. Tuli tommonen vähän näkee, en tiedä näkee kamerasta, mutta vähän tolleen niinku pulleempi alavatta, niin kyllä toimii. Oli. Mutta kyllä siellä niin samassa parvessa on vaan noita isoja ja pieniä. Pikkun. On näin tiekkä ahneita kaloja. On kyllä se. Minähän hirveesti jää enää nyt ero. Katoraa. Alkaa lortikin pääsee vauhtiin. Kyllä. Mites lorti niinku tos talven mittaan, eikö yhtään alkanut ahven maistuu liikaa puolella? Ei se. Välillä mustikoita syötin, kun tätä kesä tuli, niin taas ahven maistuu. Se on oikein. Nyt on. Onko haavikala? Nippa nappa, voit olla. Otetaan haavi tuohon. Komia appore. 9-senttinen sirppi, niin komia appura. Ihan niinku papukaija. Pistin vähän sen tohon ja vähän parvesta ohitten, niin komeeta on. Tää on se ahvenen kalastuksen tärkein, että me paikkaa, missä on sitä kalaa. Et yleensä isoin työ siinä kalastuksessa on se, että löydä parvi, löydä kalat. Kalat niin tuo. Siihen joutuu yleensä tekemään se isomman työ. Sitten täällä on kirkkaisvesissä on hyvä se, että kun monesti miettii, että tuo on kala kiinni ja se pääsee irti ja saman tien ottaa toinen, että onko se sama kala vai ei. Niin täällä on päästy muutaman kerran näkemään kirkkaisvedessä, että se ei ole aina sama kala, vaan siitä tulee monta kalaa vierekkäin, se toinen pääsee irti, niin toinen tulee kaveri vierestä ja iskee sen saman tien. Siihen kiinni niin tuo. Se on kiva huomata tuo noin. Nämä on vähän semmoisia turistusroikkujoita tossa niin tuo. Koitetaan tuolta yksi heitto. Päästetään, annetaan jiki vajoa pohjaan. Seurataan koko aika siimaa, kun se vajoo tonne. Ja sit näkeekö siima notkahtaa, jiki on pohjassa. Otetaan. Siellä kävi jo ensimmäinen roikkumassa. Tässä on vähän roikkujiakin, mutta meillä on nyt teemana isot jikit. Jikit, niin tuo. Annetaan roikkua, ne pienemmät. Eli ei ole ihan raivokkaimmalla otilla, että se vetäisi ihan kurkun perälle jikin, vaan mullakin on 9-senttinen sirppi pitkä, niin tälläkin heitolla on kaksi kalaa käynyt niin kuin roikkuu siellä pyrstössä. Pienemmän jikin laittaisi, niin saattaisi olla kurkun perällä, mutta
se ei haittaa. Me halutaan isompia kaloja nyt kalastaa, niin pienemmät roikkujat saa karata. Ne on yleensä pienempiä ahvenia. Et sitten kun se nappaa ja se pysyy, niin kyllä se pienikin pysyy välillä tuossa isomman. Pistääs punavalkoinen sirppi, kun ne osa sylkeä vähän vaaleita kalaa, niin silloin punavalkoinen on kova. Kova, niin tuo. Katsotaas, miten käy. Heitto kohteeseen. Koittiko jepä syödä lainaksi? Elikkä silloin, kun kala roikkuu pyrstössä, niin sitä sanotaan, että koittaa syödä lainaksi. Lainaksi syödä. Enää ei ole pyrstöä, missä on. Koska tämä profiili. Ei mitään mahdota. Ei. Minidiskoso. Nosta jalkaa, mä otan haavi. Nyt on. Nyt on jopa hieno. Komia! Minidisko! Komia! Tuo minidisko kyllä toimittaa ahvena kotio. On jäätä. Minidiskolla ei pientä ahventa tule, eli silloin kun halutaan päälle 40 senttistä minidiskokin. En tiedä, mutta jes. Ei ole minidisko yhtään liian iso. Mullakin kiinni. Noniin, tripla tälli. Saadaanko nelos tälli? Altsa. Ei mitään paineita. Ei paineita, Oliver, mutta... Ihan tämmönen sopivan... vetää täällä. Oi, nyt vetää hyvin tämä. Nyt on hyvä tässä. Oho, nyt otti. Tuliko nelos tälli? Voisi ottaa haavin. Ei! Saatko sata haavilla? Nyt on keskikoko kaikessa. Oi, älä nostaa haavia vielä. No, en tiedä. Otetaanko sama? Otetaan sama. Saadaan. Noi. Oi. Siinä on tripla. Mä jo heidin oman sumppuun. On hyvä pari. Mikä ajat fiilis? Tää on loistava fiilis. Loistava fiilis kyllä. Parvi löytyy ja kalaa tulee. Kommuja. Ja ihan veneen alta otti tämäkin vielä. Parvi vähän hetkeksi hukku, mutta kyllä siellä kannattaa silti viskata, että ihan muutama metrin veneestä otti tämä. Ja se lähtee monesti seuraankin sieltä kauempaa sitten takaisin tähän veneen luokse jikin perässä. Ja sitten se pari yhtäkkiä voikin olla taas alla. Tärkeintä siinä on just se, että meitäkin kun on mukavasti tässä neljä, niin saadaan koko ajan heittoa sinne, niin pysyy kaloilla se mielenkiinto yllä. Niin se ei lähde vaihtaa maisemaa turhaan herkästi. Niin. Sitten tulee tämmöisiä uskomattomia hetkiä, että kauhea tykitys. Siinä on kokko 108 välissä, toimii oikein nätisti apporille, keskikokoiselle ja varmasti isommalle. Suori tälle. Ja taas on eka vajoituksellakin. Ottapas purtteja kyllä. Hyvä kalo. Saadaanko? Jätkä, tämä on hienoa homma. Tuntuu tuosta välistä tosi haavi. 7-senttinen kolan väri. Tuntuu ja klokataan sitten kuvaa. Arvo viiteen. No sieltä nättiä kokku. Vairoin nyt kun on hyvä meininki, niin ihan tämmöiseen nenäkiinnitykseen, että tuolla ei vaan ole jiki pääs kiinni. Siellä on. Nyt on. Onko parempi? On. Mä otan haa. Otatteepa haa. Juu. Käyttäytyy ihan erillä tavalla kuin äsken, että vettä jo heti. Meinaisiko Lordi pistää päivän rekordi? No katsotaan, että tuo on kyllä... No eihän tämä... Vaan ole... Jäätävä ahven on jäätävä ahven! Tuomo, yes! Yes! Kamia! Kova! Sen tunsi eka potkaisusta tätä. Joo. On nättiä kalo. Annako oltu tuossa tuo, mulla on tuossa tämä kasiväri 2-senttinen kokko tuossa puhelimen vieressä. Ja nyt on semmoinen syönti päällä, että kanttiin välillä vaihtaa niitä omia luottovärejä, että kokeillaan vähän uutta. 41. Tori. Tässä ollaan haavitella nähtävä. Ai että. On nää jäm. Mä tulen tästä välistä pois, niin päästä kameraa. On nää jäätäviä.
Äsken oli hyvä videolla, Oliveri sai ahvenen. Se sylkäsi Oliveri pikkukalan. Se tuli jäätävä ahve ja nappasi ne pikkukalan siitä. Siitä niin. 17 senttinen tiera toimii. Tää on sitä Amerikkaa Ruotsissa. Kyllä. Ruotsin Amerikka. Niin. Nyt tuntuu, että voisi olla haavikalarami. Ramini tuo. Se on kumma, kun ne on tuolla tuntuu. Nyt on jätkät 40. Mä vetän veneä. Jepa, pieksot aivan vapaa. Juu. Wow! Yes! Kaukaa otti. On ne kauniita. On ne kauniita. Siinä on semmoinen 40 taas. Ja Sirppi. Harri spesiaali. 9 senttisenä, niin kyllä kelpaa. Oispa ahave. Tai taimes. No se. Ei kaukana, kyllä metrin vauhtotyö. Tässä nähdään se, miksi oikeasti haukisetissä niin pidetään vahvaa siimaa, niin pelkästään sen takia, että saa vietty sen viehe vesikasvi sieltä pois. Tämäkin on ahaven keppiä. Ahaven luokaa siima, niin tässä nähdään, että aivan hyvin kestää hauve. Haukikin olla siiman päässä, kunhan ei hampailla pääse tuohon siimaan. Tulee tähän. Jaksaa kyllä täällä paljon niin kuin lähteä vielä tuossa. Kyllä. Joko se? Joo. Siellä. Nätti kala. Ja uimakoulu. Se taisi tuon takia vähän karata parre. Monen kun on kauhean piikki ja kauhean actioni vähän aikaa, niin siinä on hyvä rauhoittua sen jälkeen. Ajateltiin Ramin kanssa vähän esitellä näitä jikeä ja spintupeja, millä ollaan tänään kalasteltu ja millä ollaan kalaa saatu. Ja nyt on tosiaan puheenajana vähän nämä isommat jikit. Haluuko Rami lähteä sieltä ukosta liikkeelle? Kyllä. Ja sun ukko ja koko 9 senttiä. Ja sanotaan, että nyt tämä koskee kaikkea, niin väriskaala, niin sanotaan, että kaikki sai eri värillä. Kyllä. Että ei ollut yhtä niin kuin tiettyä väriä. Ja louhelta on ollut 8 ja 10 senttinen käytössä sitten. Ja tieralta 17 ja 14 senttinen. Ja Oliver hoksaskin niin se tätä 17 senttistä, niin se pikkusen lyhensi päätä ja pyörisi sitä. Ja toimi hyvin isolle ahvenelle. Kyllä, siinä oli aika hienot hetket kyllä, kun tämähän on ihan valtavan kokoinen niin kuin tälläin silmissä katsottuna, että äkkiä miettisi vertsuhommiin kuhalla esimerkiksi. Kyllä. Mutta kyllä ahvenellekin kelpasi hienosti. Ja siinä, mitä ollaan nyt, niin meillähän on periaatteessa tässä jikeissä niin 3 eri pyrstötyyppiä. Eli meillä löytyy täältä lapiopyrstö, toi ukko ja louhi. Ja sitten on V-pyrstö siinä tiera. Ja sitten on taas sirppipyrstöjä. Eli jatkuu luontevasti tänne mulle. Eli sitten on ollut tämä sirpin 9 senttinen, mitä ollaan uitettu tänään, sirppipyrstöne. Ja sitten on koko 9 ja 12 senttinen, mitä ollaan käytetty. Ne on ollut tosi toimivia. Ja periaatteessa, mitä näillä eroa sitten, niin kuin sanotaan, että normaalina päivänä on, niin tuo lapiopyrstö on aika turvallinen tuommoiseen kesäkalastukseen. Eli siinä tulee sitä liikettä, eloa siihen jikiin. Sitten tuo V-pyrstöne on semmoinen vähän kuolleen uini, eli se liikkuu sitten vaan tällä rauhakseltaa, jos ahven tarvitsee jotenkin saada passivoidusta aktivoiduksi taas. Sitten tuo V-pyrstöne on semmoinen kuolleen uini, jiki enemmän, eli siinä on rauhallisempi liike, sitä käytetään paljon talvella, mutta toimii esimerkiksi kesälläkin tosi hienosti dropshotissa. Ja sitten ei se ahven aina halua semmoista mahdotonta actionia sinne, niin silloin se toimii myös hienosti. Ja sitten on tämmöisiä superpäiviä, että uitetaan vähän sekaisin, niin kaikki tuntuu nappaavan, kyllä, kun löydetään semmoinen sopiva parvi. Helposti itsekin lähtee aina kalastamaan näillä lapiopyrstöisillä ukolla ja louhella. No toki Sirppi yksi legendaarisimmista, mutta nyt oli siisti hoksata syöntipiikin aikana, niin laittoinkin itselle vähän uuden kokoon 12 senttin. Ja siihen alanko napsimaan, niin näistä tulee helposti niin niitä luottovieheitä. Ja sanotaan, että ehkä tulevaisuudessa niin matalampi kynnys vaihtaa vähän muutakin kuin niitä tuttuja ja turvallisia. Mutta sitten mennään vielä spintupeihin. Eli se, millä ollaan aikaisemminkin kalastettu ahventa, niin on tämä flässi. Ja sitten on liitsi ja minnovi. Mutta tässä flässin isompaa kokoa käytettiin tänään kanssa 12 grammasta, niin oikein hienosti toimii. Ja tämähän menee aika pieneen profiiliin loppujen lopuksi tuolla vedessä, niin näyttää aika lailla niin kuin oikealta pikkukalalta siellä. Ja sitten oli uusia juttuja, taas opittiin. Minidisko, sanotaanko, että kyllä tämä niin kuin rehellisyyden nimissä haukee, ja sitten sanotaan, että ehkä kuhalle niin kuin on enimmäkseen tehty, mutta tuossa oli sitä isoa kalaa, niin ajattelin pistää senkin siiman päähän, ja oliko eka vai toka heitto, niin 41-senttinen ahve. Eli
katsotte tätäkin, niin menee pikkukalasta aika täydellisesti. Ja jos se haluaa isoa, niin pitää sillä nyt semmoista tarjota. Ja se, mikä tän etu on, niin tässä on vaijeri mukana haukeen varalta. Sekä sitten myös se, että tätä pystyy heittämällä kevyillä ahvenvälineillä, kun tämä kevyempi malli on 15 grammaa ja sitten painavempi 25 grammaa. Ja mulla oli tämä 15 grammaa, niin tämä lentää oikein nätisti ja pystyy heittämään hyvin olla ahvenkepeillä. Ja sitten tosiaan päivän aikana ollaan nähty paljon, kun se tulee sitä nälkäistä isoa ahventa, niin sillä on jo vanha kala kurkussa ja se sylkäsee sen pihalle, ennen kuin se ottaa jikin tai jonkun muun kitusiinsa, niin sieltä tulee Rami aika isoa kalaa ulos. Kyllä, siis sanotaan, että ei yhtään ole liioiteltua tämä 17 sentin tiera. Kyllä, siis varmasti niin kuin... Tässä se tuntuu, että en mä tätä ahvenelle lähde tarjua, mutta tuo sanotaan, että oltu rohkeana laitteen tasolla eka heitto ja ahve oli veneessä. Kyllä, ja sanotaan, että tuolla saa sitten ainakin karsittua sitä ihan pienintä päätä pois. Kyllä. Alle 17 senttistä ahventa tuskin tulee, kun laittaa 17 senttisen tieran kiinni. Kyllä, se, että nyt kun isoja jikeä käytettiin, niin oli paljon sitä, että sillä roikuttiin perässä, mutta se blokkaa sen pienen kalan, että ne isommat, niin oli siis syvällä suussa nämä isot jikit. Kyllä, ja siis ihan kokonaan, että esimerkiksi, no tiera on iso ja tämä on iso, mutta ei tästäkään näkynyt kuin tämä muovi päätästä sieltä suun perältä, kun se kala tuli, että ihan järkyttävän syvälle nielasevat kyllä, kun otti haluton kunnossa. Ja jikipäistä niin ollaan käytetty aika laajasti, että suvaspäätä ollaan kaikin kanssa käytetty. Ihan normaali pyöreitä nuppia, sitten pikajikipäätä. Saahan pieni niveli siihen, jos pitää pohja samankuutta, niin se on ehkä helpompi sieltä poimia kalan sitten. Kyllä. Ja sitten tosiaan vaan, että vaikka ahvenen kalastuksessa käytetään monesti kakkosen, ykkösen koukkuja, niin sitten jos sulla on iso jiki, niin laitetaan vaan rohkeasti sinne isompaa 3/0 ja 5/0 koukkua, että kyllä se iso ahve, niin silloin mahdoton kita, kun se aukeaa. Kyllä. Tänään oli teemana isot jikit ja isojen jikien kalastaminen. Ja oppiko Oliveri jotain uutta? No se, mitä nyt oppi just, ei aina laita sitä pienintä jikiä. Isoinkin laittaa, niin kyllä sillä tulee. Huomaat varsinkin tierassa, 17 senttistä tieraa, kun laittaa, niin ei ikinä usko. Oliveri, kun sai päivän isoimman ja 17 senttisellä tieralla? Varmaan. 4-1. 4-1 ja diskolla tuli 4-1 ja molemmat oli... Disko on parikymmentä senttinen, 15-20 senttiä ja tiera oli 17 senttiä. Kyllä, että aika valtavaa. Niin. Valtavaa. Sanotaanko, että just kotivesillä, jos joku olisi sanonut, että pistää ahvenenkalastuksessa minidisko päähän, niin olisin vähän ehkä kummaksunut, mutta tämä kun laittoi vaan, niin kyllä naukasi. Ja nyt kun vedetään niin kuin sitä yhteenvetoa, eli isolla, iso, niin isoimpiin vieheisiin tänään otti isoimmat ahvenet. Ja varsinkin täällä vesistöissä, kun keskikoko on vähän kohtalaisempi, isompi kuin meidän vesistöissä, niin nämä on hyviä huomioita ottaa. No millaiset Lordin viilikset? No hyvä. Ja sitten tuo sanon, että aina sanotaan erilaisia juttuja ahvenen kalastuksessa, ja sitten ne ehkä käy toteenkin. Niin sitä toteutetaan paljon, että ahven on armollinen. Se merkkaa, jos se on, ja meilläkin parvi katosi, ja vähän siirryttiin veneelle, ja meillä jokaisella ensimmäinen heitto, niin kaikilla oli kiinni niillä eka heitolla. Eli se heti merkkaa, että se... Sanotaan, että jos on sinun kolme tyhjää heittoa, niin se kannattaa melkein jo vaihtaa paikkaa. No se on se vanha viiden heiton sääntö. Eli kun meet ahven paikoilla ja etsit ahventa, heitä 5 heittoa. Jos se on pienintä tälliikää, niin vaiha paikkaa. Ahven käy yleensä merkkaamassa vieheeseen. Välillä on just sitten, että kun se käy tälläämässä, vaihat väriin näin, niin se alkaa syömään paremmin. Mutta se on aika hyvä, niin varsinkin tällä lämpimän veen aikaa. Sitten kun tulee todella kylmä vesi, sitten sitä uittoa joutuu rauhoittaa ja joutuu jopa vähän vetää pohjaa pitkiä, pidempiä stoppeja näin, että saat sen kalan syömään. Mutta kyllä aika lailla voi lämpimien vesiaikaa tuon allekirjoittaa. Kyllä. Ja siinä kun puhutaan sitä 5 heitosta, niin muistaa vaan sen, että muistaa heittää ne kaikki vähän eri sektoreihin, jos ei nappaa. Eli periaatteessa yksi keulasta molemmille sivuille, yksi taakse, yksi ja sitten bonusheitto ihan minne haluaa. Kyllä. Ja sitten hyvin harvoin saat sillä siinä paikalla värivaiholla sen kalan aktivoimaan. Että se, vaikka se ei olisi ihan oikea väri, niin lähes aina, niin se käy kyllä niin merkkaa siinä. Ainakin tökkimässä, jos ei muuta. Kyllä. Jos tulee paljon törkkimisiä ja sitten se ei joudu siitä, että se on pientä, niin sitten kannattaa ehkä väriä vaihtaa ja katsoa, että naukkaseeko se kokonaan jonkun muun väri. Kyllä, kyllä. Mutta on meillä äijät ollut huikea seikkailu ja huikea video taas saatiin tälle päivälle. Ja tuossa just näkee, että mitä se voi olla niin parhaimmillaan. Kun lähdet raittiseen ilmaan sinne luontoon, niin ikinä et tiedä aamulla, kun heräät, niin mitä tapahtuu? Kyllä, on just näin. Tuleeko muuta fiiliksi äijille, terveisiä katsojille, mitä voisi lähettää? No se, että siellä varmaan lähes joka paikkakunnalla, missä katsotte, niin siellä on sanotaan ahvenen kalastuksessa, se onkin ehkä alkaa olla eesä parhaimmillaan, että se alkaa parveutumaan, niin
Kyllä. Ei muuta tuo. Ja vaikka me ollaan nyt täällä Ruotsin-Lapissa, niin tämmöiset ihan samanlaiset olosuhteet on Suomen isoilla järvillä, merialueilla sun muuta. Et ihan niin kuin tuo, näitä on, niin kuin, että ei tarvitse aina miettiä, että pitääkö lähteä Ruotsiin asti kalaan. Niin kyllä, sanotaan, että vielä isompiakin ahvenia saadaan paljon Suomessa pienistä lammista, metsälammista, kyllä. Pesemistä paikoista, ja sitten nämä isot ja keskisuuret järvet, niin jokaisessa on mahdollisuus vetää tällainen päivä. Kyllä. Et kala löytyy, että kannattaa lähteä vaan, että ei tarvitse alkaa miettiä, että pitääkö lähteä meidänkin Ruotsiin asti, että saadaan. Ei todellakaan, näitä on Suomesta löytyy ihan vastaavanlaisia vesiä. Niin tuo. Tämä on vaan meille semmoinen reissu, että on kiva lähteä aina jonnekin vähemmän, ja toki halutaan tutkia myös Ruotsin markkinoita näitä, että koska vie heitä myös kaupataan Ruotsiin ja tänne. Niin tuo. Sitten yksi on myös se tietysti, että täällä on taime- ja harjusvedet tosi lähellä tässä kyllä. Meillä saavutettavissa, niin me saadaan kokeiltua meidän tuotteet monelle eri sektorille kalalajille, ja saadaan sitten kuitenkin vielä, että ei olla liikaa pois sieltä oikealta työmaalta. Kyllä. Hei, kiitoksia kaikille, kun olette tämänkin videon jaksaneet taas katsoa, ja tuo. Sitä ei taas tiedä, missä äijät seuraavalla reissulla seikkaillaan ja kuka seikkailee. Että jos et vielä ole tilannut kanavaa, niin pistä nyt viimeistään se tilaukseen, koska taas ei tiedetä, mitä seuraava video tuo tullessaan. Kiinni ei tiedä, kuka sillä saarasta mönkii. Niin, no. Ei. Ja Rami on tuotu taas ihmisten elämään, että muistakaa, Rami on taas messissä. Hei, kiitoksia kaikille. Ollaan taas koodilla. Morjens. Moro.